Tällä videolla näytän, miten nenäsuihkeen sisällön saa pysymään nenässä, ettei se valu nieluun. Eli ennen nenäsuihkeen käyttöä kannattaa niistää nenä. Tee se lempeästi ja yksi sierain kerrallaan. Sulje sillä aikaa toinen sierain. Näin limaa ei päädy niin paljon poskionteloihin ja korviin, ei tule painetta. Eli näin. Laitan nenäsuihkeen nenään ja ohjaa sen pää kohti silmän ulkonurkkaa. Vähän vinottaen. Ei pysty suoraan. Jos käytät nenäsuihketta, jossa on lääkeainetta, tällä tekniikalla saat myös lääkkeet pysymään nenäontelossa. Näin paha maku ei tule suuhun eikä lääkeaine ärsytä äänihuulia. Toivottavasti tämä video vinkkeistä oli apua. Olen Elina Airaksinen, osteopaatti ja kovaa päivänjatkoa.